Fenty Beautyn Pro Filter Makeivoide on tosi hyvä valinta kesään, koska se kestää jonkun verran hikoilua ja sen lopputulos on semmoinen pehmeä matta. Sädehtivä silmämeikki syntyy nopeasti tällä Isadoran Glossy Diamonds luomivärillä, jota voi töpötellä sormin tai sitten tälleen siveltimellä. Poskipunaa voi ottaa siveltimään ihan runsaasti ja aloitetaan tuosta posken päältä, mutta pyöritellään myös tuonne silmän ulkonurkkaan. Sama poskipuna, mutta otetaan eri sivellin. Pienemmällä siveltimellä tulee voimakkaampi lopputulos, niin laitetaan sellaisella tuonne luomivakoon. Ja tämä Maybellinin Falsy Lash Lift on massaltaan taivuttava sekä siitä tulee ihan superhienosti tuuheutta. Kun lisätään voidemainen highlighter puuterisen poskipunan päälle, niin käytetään sientä ja töpötellään se paikalle. Tämä on Maybellinin Face Studio Strobing Stick. Jos etsit hoitavaa, kosteuttavaa huulikiiltoa, niin L'Orealin Glow Paradise on todellakin sun tuote. Laitan päälle vielä Lumenen Luminous Shine Hydrating and Plumping huulikiillon.